Euroalueen rahapolitiikkaa on kevennetty viime vuosina merkittävästi. EKP-neuvosto on korostanut sitoutumistaan palauttaa inflaatio hintavakaustavoitteen mukaiseksi. Suomen Pankin syyskuun 2016 kansainvälisen talouden ennusteessa merkittävin muutos koskee Ison-Britannian Brexitia. Brexitistä huolimatta euroalueen talouden sisäiset perustekijät eivät ole muuttuneet. Ne tukevat kasvua. Inflaatio on ollut euroalueella jo useamman vuoden hidasta. Kasvu ja kevyenä jatkuva rahapolitiikka kiihdyttävät inflaatiota asteittain kohti hintavakautta. Kansainvälisen talouden riskit ovat jälleen voittopuolisesti alasuuntaiset. Erityisesti poliittiset riskit ovat nousseet keskiöön. Niiden arviointi taloustieteellisten välineiden avulla on kuitenkin hyvin vaikea.